rectio. Opi 12 verbiä ja niiden käyttöä lauseessa. Tässä videossa me katsomme 12 verbiä, joiden kanssa täytyy käyttää illatiiviä, eli sana tulee mihin muodossa. Ensin tutustu verbeihin. Keskittyä, tottua, luottaa, kyllästyä, vastata, ihastua, vaikuttaa, tarttua, kuolla, osallistua, rakastua, verrata. Katsotaan esimerkkilauseet. Lapsi keskittyy läksyihin. Lapsi keskittyy läksyihin. Lapsi keskittyy läksyihin. Nyt minä keskityn soittotekniikkaan. Nyt minä keskityn soittotekniikkaan. Nyt minä keskityn soittotekniikkaan. Minä olen tottunut kylmään talveen. Minä olen tottunut kylmään talveen. Minä olen tottunut kylmään talveen. Minä en ole tottunut pimeään syksyyn. Minä en ole tottunut pimeään syksyyn. Minä en ole tottunut pimeään syksyyn. Liisa on tottunut siivoamaan lauantaisin. Liisa on tottunut siivoamaan lauantaisin. Liisa on tottunut siivoamaan lauantaisin. Mikko ei ole tottunut pesemään omia pyykkejään. Mikko ei ole tottunut pesemään omia pyykkejään. Mikko ei ole tottunut pesemään omia pyykkejään. Minä luotan minun siskoon. Minä luotan minun siskoon. Minä luotan minun siskoon. Ei kukaan luota poliitikkoon. Ei kukaan luota poliitikkoon. Ei kukaan luota poliitikkoon. Minä olen kyllästynyt aamupuuroon. Minä olen kyllästynyt aamupuuroon. Minä olen kyllästynyt aamupuuroon. Pieni lapsi kyllästyy nopeasti elokuvaan. Pieni lapsi kyllästyy nopeasti elokuvaan. Pieni lapsi kyllästyy nopeasti elokuvaan. Maija ei koskaan kyllästy laulamiseen. Maija ei koskaan kyllästy laulamiseen. Maija ei koskaan kyllästy laulamiseen. Oppilas vastasi kysymykseen oikein. Oppilas vastasi kysymykseen oikein.
Oppilas vastasi kysymykseen oikein. Minulla oli kiire, enkä vastannut soittoon. Minulla oli kiire, enkä vastannut soittoon. Minulla oli kiire, enkä vastannut soittoon. Pekka on ihastunut Maijaan. Pekka on ihastunut Maijaan. Pekka on ihastunut Maijaan. Minä ihastuin uusiin punaisiin korkokenkiin. Minä ihastuin uusiin punaisiin korkokenkiin. Minä ihastuin uusiin punaisiin korkokenkiin. Lasse ei voinut vaikuttaa remonttiin. Lasse ei voinut vaikuttaa remonttiin. Lasse ei voinut vaikuttaa remonttiin. Hänen uhkailunsa ei vaikuttanut minuun. Hänen uhkailunsa ei vaikuttanut minuun. Hänen uhkailunsa ei vaikuttanut minuun. Koronavirus tarttuu helposti kaikkiin ihmisiin. Koronavirus tarttuu helposti kaikkiin ihmisiin. Koronavirus tarttuu helposti kaikkiin ihmisiin. Iloinen mieli tarttuu juhlioihin. Iloinen mieli tarttuu juhlioihin. Iloinen mieli tarttuu juhlioihin. Tunnettu näyttelijä kuoli syöpään. Tunnettu näyttelijä kuoli syöpään. Tunnettu näyttelijä kuoli syöpään. Koronaan on kuollut jo paljon ihmisiä. Koronaan on kuollut jo paljon ihmisiä. Koronaan on kuollut jo paljon ihmisiä. Minä osallistun firman kokoukseen joka maanantai. Minä osallistun firman kokoukseen joka maanantai. Minä osallistun firman kokoukseen joka maanantai. Vihainen lapsi ei osallistunut juhliin. Vihainen lapsi ei osallistunut juhliin. Vihainen lapsi ei osallistunut juhliin. Joka kuukausi minä rakastun uuteen mieheen. Joka kuukausi minä rakastun uuteen mieheen. Joka kuukausi minä rakastun uuteen mieheen. Maija ei rakastunut Pekkaan ensisilmäyksellä. Maija ei rakastunut Pekkaan ensisilmäyksellä. Maija ei rakastunut Pekkaan ensisilmäyksellä. Minä aina vertaan hintaa laatuun.
Minä aina vertaan hintaa laatuun. Minä aina vertaan hintaa laatuun. Älä vertaa minua siskooni. Älä vertaa minua siskooni. Älä vertaa minua siskooni. Nähdään taas. Pysykää kanavalla.